Kiitoksia. Mä olen edelleen kauhuissani. Mä uskon, että aivot on ohjelmoitavissa, ja jos emme ohjelmoi aivojamme, niin silloin jäämme haitallisten vakiokuvioiden vangeiksi ja haitallisten tunnepurkausten vangeiksi. Mutta jos taas ohjelmoimme aivoimme, niin silloin voidaan valjastaa koko maailman kaikki 7 miljardia aivoa yhteistalkoisiin ja voidaan tuottaa jotain sellaista, mitä tämä ihmiskunta ei ole koskaan aikaisemmin tuottanut, jos me vaan opitaan, miten aivoja ohjelmoidaan ja sitten vielä, miten ne yhdistetään. Ja olen siis Mårten Mickos, koulutukseltani insinööri ja aivoaiheiden osalta täysi amatööri. En tiedä siitä mitään muuta kuin mitä olen itse oppinut. Ja mä elän maailmassa, jossa on erittäin älykkäitä ihmisiä, joilla on valtavat egot, hurjat tunnepurkaukset, jossa joskus älyä on vähän liikaakin, jotka aina yrittävät myydä mallejaan toisilleen ja aina haluavat tehdä jotain isoa. Ja mun on ollut pakko oppia, miten mä pärjään siinä maailmassa sellaisena tavallisena typeränä toimitusjohtajana, kun ympärillä on kaikenlaisia mahtavia aivoja. Ja mä uskon, että mä olen oppinut pärjäämään siltä osin, kun olen sen suhteen, että mä osaan nykyään hallita tilanteita paljon paremmin kuin aikaisemmin. Ja tätä mä kutsun aivojen ohjelmoinniksi, sitten että miten sä hallitset omia tunnetiloja tai ajatusmalleja ja miten sä väännät ne sellaisen sopivaan käyttöön, joka tuottaa hyvää tulosta. Eli tässä on Eucalyptus-pilviplatformin lähdekoodia, ja tällaista nämä älykkäät ihmiset tuottavat, ja ne perustuu joihinkin ajatusmalleihin, matemaattisiin malleihin, joista sitten luodaan lähdekoodia ja tehdään siitä mahtavia tuotteita. Ja samalla tavalla aivoissakin on mahdollista ohjelmoida ja antaa niille käskyjä, koska aivot tykkää käskyistä, ne haluaa toteuttaa erilaisia käskyjä. Ja olen myös huomannut, että maailma ei olekaan sellainen kuin miltä se näyttää. Et meille annetaan nuorena kaikenlaisia malleja annettuina ja me oletetaan, että ne on oikeita. Me oletetaan koulussa, että meidän pitää kuunnella auktoriteetteja, että niiden mallit on hyviä. Me uskotaan markkinointiin ja uskotaan, että ne asettaa oikeita kysymyksiä meille. Ja me jäädään helposti mallien vangiksi. Ja mä oon miettinyt sitä, että mistä tämä voi johtua. Ja teoriana on se, että se ei liity kenkiin ollenkaan. Mutta se maailma on sellainen kuin on johtuen meidän aivoista. Ja vaikka en ehkä edusta sellaista ihmiskeskeistä universumin ajattelua, niin silti uskon, että koko meidän maailmankuva perustuu siihen, mitä aivot tekee. Ja mä oon huomannut, että aivot ei tee mitään muuta kuin hahmon tunnistusta. Ne kokeilee, että mahtuuko jalkakenkään ja minkälaiseen kenkään. Ja aivot vastaa takaisin vaan, tämän olen nähnyt, déjà vu, tai en ole nähnyt, pas vu. Ja mitään muuta ne ei oikeastaan tee. Aina vaan tulee sisään dataa, se tallennetaan, katsotaan, oliko tämä jo tuttu. Jos ei ole tuttu, niin se on uusi malli, ja sitten reagoidaan tietyllä tavalla. Jos se on tuttu, niin reagoidaan toisella tavalla. Ja vaikka aivot on erittäin monimutkaiset, siinä on 100 miljardia aivosolua, tuhansia synapseja per aivosolu, niin silti loppujen lopulta mun mielestä ne ei tee mitään muuta kuin hahmon tunnistusta, mallintamista, kuvioiden tunnistamista tai toteavat, etteivät ole nähneet sellaisia malleja. Ja meni vähän sekaisin tässä. Ja aivot voi myös tehdä yhteistyötä toistensa kanssa, koska aivojen toiminta on erittäin yhteistyöhaluinen. Mutta se, mikä meillä on esteenä siinä, on egot. Eli kun luullaan, että on vaikeaa kommunikoida tai tehdä yhteistyötä jonkun toisen kanssa, niin se ei johdu aivojen toiminnasta, vaan se joutuu egoista, ja ehkä ego sijaitsee aivoissa, mutta jos mä nyt pelkistän näin, että aivot on se hahmon tunnistuskone, joka vaan ottaa vastaan dataa ja kertoo, että löytyykö vai eikö löytynyt. Ja sitten erikseen on egot, jotka estävät hyvän yhteistoiminnan. Ja tässä on sellaisia esimerkkejä siitä, että maailma koostuu malleista. Kaikki nämä sanat on sellaisia, että on joku malli ja sitten sitä noudatetaan. Ja malli on yksi sellainen sana, hahmo on sellainen sana, mutta niin on myös sanonta, tapa, perinne. Ne on kaikki malleja, jotka me ollaan, joku on keksinyt ne, sitten me tehdään niistä sanoja tai sanontoja ja me otetaan ne vastaan aivoin valmiina malleina ja noudatetaan niitä ja joskus jäädään kiinni niihin, tarraudutaan niihin, jumiudutaan niihin, ja joskus me emme tee sitä. Ennakkoluulo on sellainen,
ja sulkeutuminen on sellainen, jossa meillä on jotain omia sisäisiä malleja, pysymme vain niissä, kun todellisuudessa maailmassa on paljon muita malleja, mitä voisi ottaa vastaan, mutta jos menee puolustuskannalle, niin silloin helposti ei ota vastaan muita malleja. Koska aivot syntyi evoluution tuotoksena. Ja mehän voidaan väittää, että evoluutio tuottaa mestariteoksia ja aivot on siinä ihan ykköskastissa, ja se on totta. Mutta nehän tuotettiin sellaisessa aikajaksossa, jossa elämä oli ihan erilaista. Tuhansia vuosia sitten tärkeintä oli pärjätä vaarallisessa ympäristössä, jossa sääolosuhteet tai muut eläimet tai muut ihmiset olivat vaarallisia. Ja tärkeintä oli nopeasti päättää, että lähteekö hyökkäykseen vai lähteekö pakoon. Ja meillä on edelleenkin sellaista käyttäytymistä meidän aivoissa, että nopeasti päätetään, pitäisikö nyt hyökätä vai paeta. Ja tämä on toiminut hyvin, sen takia me ollaan nyt olemassa ja sen takia neandertalilaiset eivät meitä syöneet tai tappaneet ja sen takia leijonet eivät syöneet tai tappaneet, koska meillä oli tämä puolustuskyky, joka perustuu vaistoihin ja annettuihin malleihin. Mutta tänä päivänä meillä on erilainen maailma, jossa nämä vaarat on pitkälti poistettu. Meillä ei ole fyysisiä vaaroja juuri ollenkaan, varsinkaan ei Suomessa. Hyökkäys on nykyään kielletty toiminta, sitä ei saa tehdä, joten nyt meidän pitäisi vapautua noista tunteista ja vakiomalleista ja huomata, että meillä on paljon suuremmat mahdollisuudet edessämme, jos me osataan hellästi, mutta määrätietoisesti ohjelmoimaan aivojamme. Ja tietenkin aina on vaaroja, aina on kilpailu, aina pitää varoa, että ei saa olla täysin kritiikitön, mutta on tärkeää mun mielestä, että osaa poistua siitä primitiivisestä käyttäytymisestä, jossa me reagoidaan jonkun leijonan hyökkäykseen ja mietitään, että mikä tämän päivän maailma on ja mitä me voidaan yhdessä tehdä. Ja esimerkiksi kun joku sanoo mahdotonta, mulla on hieno idea, sitten joku sanoo, että tämä on täysin mahdotonta. No mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että se ihminen, sen aivot on vastannut sille, että tällaiselle ehdotukselle ei löydy mitään mallia, olemassa olevaa mallia, joten sitten päätellään, että se on sitten mahdotonta, koska ei löytynyt aivojen muistiavaruudesta mitään sellaista vastaavaa kuvaa. Mutta toisaalta on sitten, että kaikki uudet asiat oli mahdottomia juuri niin kauan, kunnes ne yhtäkkiä toteutui, ja sitten ne näyttää ihan luonnollisilta. Eli ne, jotka kehittää uusia tuotteita, ne, jotka innovoi, ne, jotka murtaa rajoja, tekee jotain uutta, ne aina lähtee mallien ulkopuolelle hakemaan niitä. Ja se on tosi vaikeaa, kun aivot on koulutettu 50 000 vuoden aikana reagoimaan vaaroihin ja varmistamaan, että ei kuolla, ettei tulla syödyksi. No, nuorena on erittäin vähän näitä malleja, niin kuin näytin tuossa esitelmässä. Eli silloin ihminen on vastaanottavainen, on erittäin innovatiivinen, koska ei ole valmiita malleja, ei ole jumiuduttu mihinkään, vaan keksitään erilaisia asioita, ollaan täysin rajattomia siinä, mistä voidaan unelmoida ja mitä voidaan ajatella. Ja siinähän lapset on aivan mahtavia. Mutta niinhän mekin aikuisetkin voidaan tehdä, jos me vaan päätetään, että me toimitaan näin. Ja MySQL-firmassa me tehtiin sellainen päätös, että vaikka tietokantamarkkinat silloin oli pitkä, koko menestymisen avain kaikille muille firmoille oli monimutkaisuus. Se, jolla oli monimutkaisin ja hienoin ja isoin ja vahvin tuote, voitti. Ja me päätettiin, että me tehdään päinvastoin. Että me haetaan aina yksinkertaisia ratkaisuja. Että me yritetään rakentaa sellainen tietokantojen IKEA, jossa kaikki on uutta ja designattu ja toisinpäin kuin mitä aikaisemmin ollut. Ja kun me tämä malli otettiin sisäisesti käyttöön, niin yhtäkkiä rupesi tulemaan valtavan paljon hyviä ideoita siitä, millä tavalla tietokanto-ohjelmisto voidaan tehdä helpommaksi, miten sen käyttö voidaan tehdä helpommaksi, miten siinä voi pelkistää designia. Ja sitten tänä päivänä, kun ollaan siirtymässä pilviarkkitehtuuriin, niin nyt yksinkertaisuus onkin se voittava design-periaate, mutta sitä se ei ollut silloin. Ja opetus siinä oli siis se, että piti asettua lapsen kenkiin ja miettiä maailmaa ikään kuin näitä aikaisempia tuotteita ja teknologioita ei olisi ollutkaan, ja miettiä ihan uudelta kantilta. Mutta sitten kun ihminen varttuu, niin kerääntyy enemmän malleja, ja sitten kuten huomaatte varmaan itsekin, rupeatte
seuraamaan annettuja viivoja ja kuljette annettuja reittejä ja jumiudutte ja jumiudumme meidän ajatusmalleihin. Ja tämä jumiutuminen mun mielestä koostuu kahdesta merkittävästä tekijästä. Toinen on se, että meillä on vakiomallit, joihin me jumiudutaan. Meillä on jotain opetettu ja kerrottu ja me pysytään siinä. Ja me uskotaan, että kun näin on aina tehty, niin näin pitää tehdä. Ja aika jännää observoida ihmisiä, kun on joku asia, joka on ollut ehkä 2 tai 3 vuotta olemassa, niin jo silloin ihmiset sanoo, että näin on aina tehty ja sitten aina toimitaan näin. Ja toi on vaarallinen kuvio, jos siihen jää kiinni. Ja toinen on sitten tunnepurkaukset, eli jäädään, kun aivot ottaa vastaan kaikenlaisia tunnesignaaleja koko ajan, ja sitten uskotaan, että siinä täytyy pysyä. Ja taas tämä tulee siitä ajasta, jolloin ihminen todella eli vaarallista elämää, ja oli tärkeää saada välittömiä signaaleja siitä, että onko nyt vaarallinen tilanne, pitääkö lähteä juoksuun. Ja meille tulee niitä edelleenkin, niitä samoja reaktioita, mutta meidän pitää... Me voimme ohjelmoida ne ja me voidaan oppia käsittelemään niitä tilanteita. Ja niitä on nimenomaan ohjelmistoalalla, jossa mä toimin, jossa on paljon sellaisia tunnepurkauksia ja emotionaalisia hetkiä, jossa luullaan, että nyt ollaankin vihollisia ja nyt pitääkin paeta tai hyökätä. Mutta jos vähän ottaa askeleen taaksepäin ja miettii, niin yleensä siinä on positiivinen, joku positiivinen asia, josta voi lähteä hakemaan uutta ajatusmallia ja uutta mallia toiminnalle. Ja se on ollut mulle hyvin merkittävä oppi, että oli tilanne vaikka kuinka hankala tahansa, niin jos miettii, että tässä piilee kyllä jotain positiivista jossain. Et mä en tiedä missä se on, mutta tässä on jotain hyvää. Ja jos mä pakotan itseni ajattelemaan näin, niin kaikkein pahimmistakin tilanteesta löydän aina lopulta jonkun positiivisen asian. Ja sitten mä lähden pyörittämään sitä mallia, eikä sitä mallia, jonka tunnepuoli syötti mulle tai vakiokuviot syötti mulle. Eli meidän pitää heittää mallit ilmaan ja lähteä hakemaan ennakkoluulottomasti uusia malleja, koska vaikka meillä on aivoissa niin uskomaton kapasiteetti, eli nämä 100 miljardia aivosolua ja kaikki niiden synapsit keskenään, niin universumi on vielä laajempi. Eli universumissa on paljon enemmän mahdollisuuksia kuin mitä meidän pieniin aivoihin mahtuu. Ja on vaarallista, jos me luulemme, että me ollaan opittu riittävästi ja me tiedetään kaikki mallit ja meillä on jo kaikki käyttäytymissäännöt, koska meillä ei niitä ole. Maailmassa on tajuttoman paljon mahdollisuuksia, joihin on vielä keksitty minkäänlaisia tuotteita tai ideoita tai palveluita, koska luullaan, että maailma on jo meillä tiedossa. Koska todellisuudessa on näin, että me emme näe maailmaa sellaisena kuin se on, vaan me näemme maailman sellaisena kuin me olemme. Ja meidän omat aivoihin tallennetut muistikuvat määrää koko sen spektrin, mitä me nähdään maista, minkälaisia malleja me nähdään ja miten se toimii. Eli siinä pitää rohkeasti lähteä hakemaan uusia ennakkoluulottomia malleja. Mutta silti sitä ei saa tehdä 100-prosenttisesti, koska rutiinitkin on tärkeitä. Priorisointi on aivoille erittäin raskasta työtä, että se kannattaa tehdä heti, ja sitten kannattaa antaa aivoille paljon rutiinihommia, koska siitä ne tykkää. Ja kun aivot saa tehdä rutiinihommia, niin silloin vapautuu enemmän energiaa sit näihin innovatiivisiin ja vaikeisiin tehtäviin, jossa etsitään uusia kuvioita ja uusia malleja aivoihin. Ja siis taas meni vähän sekaisin, mulla on omat aivokuviot tänään sekaisin. eli prioriteetit on tärkeitä, rutiinit on tärkeitä, koska me rakastetaan rutiineja, me tykätään rutiinityöstä ja käsillä tekeminen on myös rutiinityötä. Ja sen lisäksi voidaan sitten lähteä hakemaan mahdollisuuksia. Ja kun näissä mahdollisuuksissa sitten pelataan, niin maailma koostuu käytännössä kahdesta asiasta. Meillä on mahdollisuuksia ja meillä on ongelmia. Ja jotkut ihmiset on ongelmakeskeisiä, jotkut on mahdollisuuksiin fokusoituneita. Ja tietenkään ongelmia ei saa koskaan unohtaa eikä jättää hoitamatta. Niistä pitää pitää huolta ja ne pitää hoitaa. Mutta mahdollisuudet on se, missä luodaan uutta, missä luodaan lisäarvoa, mistä luodaan onnellisuutta, mistä saadaan jotain tuotteliaisuutta aikaiseksi.
Mutta nyt tässä on sellainen tilanne, että meidän aivoissa, kun meillä on kuvioita tallennettuna, niin meillä on paljon enemmän kuvioita ongelmapuoleen, malleja ongelmapuolella, kun meillä on mahdollisuuksien puolella. Koska mahdollisuudet on tietämättömissä, ne on kauempana, niihin ei ole välttämättä vielä löytynyt oikeata mallia. Ja ongelmapuolella taas meillä on kaikenlaisia muistikuvia, ja erityisesti sen takia, että ongelmatilanteissa muistamme paremmin, tai jos on vaikea tilanne, niin siitä jää selvempi muisto kuin mukavasta tilanteesta. Sen takia me opitaan niin hyvin kriisitilanteissa, koska silloin jotenkin aivot oppii ja muistaa kaiken. Eli jos me vain sukelletaan aivoihin sisään ja katsotaan, mitä sieltä löytyy, niin me helposti tullaan ongelmakeskeisiksi, koska sieltä ne kaikki mallit löytyy. Joten meidän pitää jollain tavalla irrottautua noista malleista ja siirtyä mahdollisuuksien puolelle, jossa me voidaan löytää aidosti uutta innovaatiota, uutta työtä. Ja tämä pätee mielestäni ja käsittääkseni, ei ainoastaan ohjelmistoalalla, missä minä satun toimimaan, vaan kaikilla aloilla. Et kun lähdetään hakemaan uusia mahdollisuuksia, pitää vanhat mallit jättää pois ja lähteä hakemaan uusia. Tai ehkä ottamaan malleja jostain muualta ja soveltamaan niitä. Koska tietyllä tavalla on kaikki mallit jo keksitty ja auringon alla ei ole mitään uutta, mutta me ei olla aina sovellettu mallia jostain tietystä alasta johonkin toiseen alaan. Ja kun ajat nyt on muuttunut, niin tilanne on erilainen. Eli maailma on demokratisoitunut, meillä on lähes kaikki ihmiset, tai kohtaan kaikki ihmiset internetin välityksellä yhteydessä toisiinsa, meillä on turvallisuus kasvaa, sitä ei ole kaikkialla ja maailmassa tapahtuu hirvittäviä asioita vielä, mutta meillä on ihan uusi tilanne kehittyneessä maailmassa, jossa meillä on mahdollisuuksia. Jossa toiminta on demokratisoitunut ja jossa voittajaksi ei tule se, joka neandertaalimaisesti tappaa viholliset ja tappaa eläimet ja syö ne, vaan voittajaksi tulee se, joka saa muut mukaansa. Eli enää ei ole sellaista käskyttämismahdollisuutta, jossa me työnnetään meidän omat mallit toiselle, vaan nyt me tarjotaan meidän ajatusmalleja toisille. Jos ne ottaa ne vastaan, niin se toimii, mutta jos ne eivät ota sitä vastaan, niin se ei myöskään toimi. Eli meillä on uusia mahdollisuuksia, mutta meidän pitää soveltaa siihen uusia johtamiskeinoja ja uusia ajatuskeinoja. Eli nämä ajatusmallit pitää jollain tavalla myydä tälle toiselle puolelle. Ja kun se myydään, niin silloin on rajattomat mahdollisuudet parviälylle, yhteistyölle, jossa tehdään jotain suurta yhdessä. No mitä siis pitää tehdä? Mun mielestä on itselleni ollut kolme sellaista tärkeää muistisääntöä ja ohjelmointia, itseni ohjelmointia. Ensimmäinen, älä tarraudu olemassa oleviin malleihin. Ja tärkein niistä on se, että älä tarraudu siihen malliin, että mitä itse olet. Koska me kaikki aina sanotaan, että no kun mä olen tällainen, niin mä en voi tota tehdä. Kun mä olen tällainen, niin mä en pysty siihen ja mä en voi muuttua sellaiseksi. Mutta se on vaan väärin. Aivot ovat erittäin plastiset, ne haluaa tulla ohjelmoiduiksi, ne voi vielä oppia ihan mitä vaan. Jos meillä on vain rohkeutta unohtaa se malli itsestämme ja tajuta, että me voidaan luoda uusia malleja, me voidaan vielä oppia uutta. Ja tämä tulee vielä enemmän nyt ajankohtaiseksi, kun meidän elämänlaatu nousee ja meidän elämän pituus kasvaa ja samalla koulutuksella ei välttämättä pärjää koko elämää tai jaksa toimia koko elämää. Eli me hyvin myöhäisessäkin vaiheessa elämää saattaa haluta oppia uusia temppuja. Se on kaikki mahdollista, koska meillä on vain primitiivinen vaisto tarrautua olemassa oleviin malleihin, mutta sitä ei ole pakko tehdä. Toinen on se, että ei pidä alistua muiden ihmisten tai ympäristön antamiin malleihin. Ja tätähän nähdään myynnissä ja markkinoissa paljon, kun myyjä kysyy, että otatko A vai B, kun oikeastaan oikeampi kysymys olisi, että ostatko ollenkaan. Mutta ne tarjoaa mallin, johon aivot niin helposti samaistuu. Aivot ajattelee, että niin, nyt mun pitää siis miettiä, että onko tämä parempi kuin tämä. Ja me mennään sellaisen helppoon ansaan, jossa joku muu on määrännyt meille mallin. Ja sen takia mä olen myös huomannut, että maailmassa, jos haluaa kerätä itselleen valtaa, niin ei pitäisi pyrkiä keräämään maailman kaikkia vastauksia, vaan maailman kaikki kysymykset. Koska kysymykset ohjaa maailmaa enemmän kuin vastaukset.
Ja varsinkin tässä, kun syötetään toisille muita malleja. Ja niihin ei tarvitse mennä. Ja en konkreettinen esimerkki yrityselämästä on se, että kun jollekulle lähetetään liiketoimintasuunnitelma ja sitten pyydetään kommentteja, niin melkein kaikki, me kommentoidaan, että tässä on kirjoitusvirhe ja tuossa sulla on asiat väärässä järjestyksessä. Koska siinäkin mentiin siihen malliansaan. Kun oikeasti ensimmäinen kysymys on, nyt mä sain tämän liiketoimintaehdotuksen tai jonkun planin, ja sitten kysyt itseltään, onko tämä nyt oikea lähestymistapa? Onko tähän ongelmaan tai bisnekseen joku parempi lähestymistapa, jota pitäisi heti harkita? Eli ensin pitää katsoa sitä kokonaisuutta, että onko tämä ollenkaan oikea malli. Ja sitten kun lukee läpi planin, niin ei pidä liikaa keskittyä kirjoitusvirheisiin ja muihin asiavirheisiin, vaan pitää miettiä, että mikä tästä puuttuu, mikä tästä suunnitelmasta puuttuu kokonaan. Ja se on tärkeää feedbackia takaisin kirjoittajalle. Eli oliko tämä dokumentti alunperinkään oikein mietitty kokonaisuudessaan, ja puuttuuko siitä ehkä jotain tärkeää. Ja sitten voidaan mennä katsomaan yksittäisiä virheitä. Mutta tämä on mun mielestä sitä, että ulkoa tulee malleja, ja me jotenkin oletetaan, että ne on oikeita, koska aivot ei pysty estämään sitä. Aivot ottaa vastaan koko ajan. Se, mitä me nähdään, se menee suoraan aivoihin. Se, mitä me kuullaan, menee suoraan aivoihin. Kaikki menee suoraan aivoon, ja aivot toteuttaa ne ja katsoo, että löytyykö tällainen malli jo ennestään. Ja kolmas on sitten tunteiden hallitseminen, joka on kaikkein vaikeinta. Ja meillähän on hyvä syy siihen, että meillä on tunnereaktiot sellaiset kuin on, koska historiallisesti se on ollut hyvää. Aina ei ollut näin, että ihmiset on käyttäytynyt hyvin toisiaan vastaan, aina ei ollut voinut luottaa kaikkiin ja on ollut paljon vaaraa, että pitää nopeasti reagoida tunnepohjaisesti. Mutta tänä päivänä tällaisessa nykyyhteiskunnassa meidän pitää osata katsoa meidän tunteita sivusta ja miettiä, onko ne aidosti hyviä ja järkeviä. Ja se on erittäin vaikeaa tehdä se, mutta yksi tapa, jota olen joskus itse käyttänyt itseni ohjelmoimiseen, on se, että jos on jokin hankala asia mun ympäristössä, joku sellainen epämiellyttävä tai mä en pidä siitä tai se on väärin tai joku moittii mua tai jotain on niin kuin emotionaalisesti asia ei ole hyvin. Ja sitten helposti silloin sulkee sen pois tai poistuu tai hyökkää sitä vastaan. Mutta jos sen sijaan mallinnetaan se uudella tavalla aivoin, niin sanotaan, että mutta mitä jos mä ihan vaan ajatusharjoituksen vuoksi näkisin, että koko universumi on minä ja minä olen koko universumi. Eli tämä henkilö tai laite tai tilanne, se onkin osa minua. Eli me ollaan kaikki sitä samaa isoa ja minä ohjaan sitä. Ja se on vähän silloin niin kuin peukalo, johon on tullut haava. Että tietenkin se on inhottavaa, kun peukalossa on haavaa, mutta peukaloa ei poisteta, eikä sitä vastaan hyökätä, eikä sitä vaan ignoreerata, vaan sille tehdään jotain. Ja sitten kun miettii, että jos tämä nyt on osa minua, niin mun pitää tähän nyt keksiä jonkinlainen ratkaisu. Mun pitää laittaa joku laastari siihen ja löytää sellainen hyvä tie eteenpäin. Ja sitten mun pitää elää sen kivun kanssa, kunnes se on taas kunnossa. Ja sillä tavalla, kun psyykkaa itsensä, niin pystyy käsittelemään aika vaikeitakin tilanteita erilaisten ihmisten tilanteiden mukaan. Eli tällaisia temppuja olen oppinut elämässäni. Toinen on, jos on jonkun henkilön kanssa erittäin vaikea tilanne, eikä oikein tiedä, miten sitä ratkaisisi. Yksi tapa on se, että kirjoittaa mielessään tai oikeasti tälle henkilölle avoimen kirjan, jossa ihan avoimesti puhuu sen asian auki ja läpi. Sitten kun on sen tehnyt, niin kirjoittaa tämän toisen henkilön puolesta takaisin sellaisen anteeksi pyyntökirjeen, jossa haetaan sopua. Ja on aivan omituista, että kun on itse nämä kaksi tehnyt, silloin ne kirjat voi heittää pois ja tilanne on ihan eri, vaikka ei edes jutellut sen toisen henkilön kanssa. Ja tämä on kaikki sitä aivojen ohjelmointia, jota me kaikki voidaan harjoittaa. Ja mä uskon, että jos me tähän nyt opitaan ja pystytään, niin me voidaan saada, niin kuin mä sanoin, maailman kaikki aivot parviälymäisesti tekemään yhteistyötä ja tuottamaan jotain sellaista, mitä tämä maailma ei ole aikaisemmin nähnyt. Ja tällä mä lopetan tähän ja kiitän yleisöä.